Pogostan kyläradio. Hei, tässä Radio Pogostan kyläradio kuulumisia. Ilomantsin järven rannalla sijaitseva mainiokoti Toivonlahti tarjoaa monipuolisia kuntoutuspalveluja kaiken ikäisille henkilöille. Kyselemme Irjan kanssa kurssisihteeri Maija Sutisen ja kuntoutujien ajatuksia kurssitarjonnasta ja kurssifiiliksistä. Kunnassa pankkipalvelut ovat heikentyneet vuosikymmenten aikana merkittävästi. Osuuspankin palvelutiskiltä voi vielä käydä euroja nostamassa. Myyntijohtaja Päivi Hartikainen kertoo näkemyksistään muutosten keskellä ja antaa hyviä vinkkejä omaisuuden turvaamiseksi. Vapaaehtoistyöt ovat mukaansa tempaava harrastus, ja Lupsakkaassa seurassa tarjoutuu tilaisuus osallistua vaikkapa järjestysmieskurssille. Kurssi tarjoaa monipuolisesti tarpeellisia tietoja, mitä talkootyössä on syytä huomioida. Taustan jututettavana on veli Hiltunen. Ja kyläradion äärelle teitä saattelemassa Eija. Maukkulan Mustikkamäen Blueberry Hill -festivaalin esityökaari. Rikas piirakka ja kukkoperinne on osa Karjalan. Kukilla saa ensi iltansa nähtyä. Kesätorilla nauttimassa lettukahvia. Hattuvarantietä kilometri ja Halakopinon kohdalta. Pogostan kyläradio.